Minä tässä ajattelin tänä aamuna, että nyt täytyy tehdä jotain. Tämä on mennyt ihan mallissa tämä hyvinvointialuehomma, kun kaikki kuoluu nälkään ja hoidon puutteeseen, ruoan puutteeseen. Kaikkien pitäisi osata käyttää nettiä. Mitenkä minäkin 85% näkövammainen, niin nehän sitä netin nappulua painella. Tiedä, vaikka menisi jonnekin vikapuolelle. Ja ihmiset kuuluu tässä hyvinvointialuehommassa kuulen nälkään ja hoidon puutteeseen ja sitten eivät saa asuntoa, eivät saa ruokoja. Sitten niiden pitäisi olla mallikansalaisia. Niin kyllä minä sanon, että missä näiden hallitusherrojen pää on ollut silloin, kun on näitä päätöksiä hyvinvointialueesta tehnyt, kun tämä on minun mielestä ihan pahoinvointialue. Niin kaikki kansalaiset, meet pörjäre. Voisiko ne ottaa kantoa tähän asiaan, että tehtäisiin yhteinen kantelu tästä? Eihän tämä voi jatkua näin. Kaavetaan tämä hyvinvointialueen malli. Tämä on lain vastainen ja ihmisarvon vastainen. Kiitos.